lasinpuhaltaja mestareiden käsissä. Ja pian saadaan nähdä missä vaiheessa ruvetaan upottamaan tuonne muottiin. Täällä on niin hiljasta, että tehdään niin, että annetaan tässä kohtaa sellaiset valtavat väliaplodit tälle sankareille, koska voisin kuvitella, että heilläkin tässä pulssi kiihtyy. Ja alkaa jännittää, mitä tässä tulee, koska nyt lähestyy ne työvaiheet. Niin kuin nähtiin tuossa äskeisellä kierroksella tässä Iittala Cupissa, että se ajoitus on sekunnin tarkkaa työtä. Ja kuten Tero Välimaa tuossa meille upeasti kertoo, että se vaan lasinpuhaltaja tuntee selkäytimessään ja persiissään, mikä on se kohta, milloin sitä lasia lähdetään venyttämään. Joku voisi sanoa, että mestari tietää sen tuon lasin väristä ja joku jostain muusta, mutta se tulee jostain syvältä. Täällä on myös kansainvälistä lehdistöä paikalla. Kaikki on silmät kovana. Nyt aletaan kovaa kannustusta joka puolelta. Nyt on ratkaisuhetki. Mitä täällä tapahtuu? Heikki Puukari puskee. Ja se vaihtui lennosta. Siellä Arto Vilkki on tällä hetkellä pillin varressa ja Tero Välimaa puhaltaa ilmaa. Ja sinne se työntyy. Legendaarinen ikiklassikko aaltovaasi, maailman suurin aaltovaasi. Kuinka tässä käy? Nämä pojat on riittävästi kaurapuuroa syöneet, että se saatiin onnistuneesti tonne. Käsiä yhteen, nyt saa huutaa. Uskomaton juttu. Ja nythän tää kaveri lähtee sen uuniin lepäilemään ja pikkuhiljaa jäähtymään ja siinä kuluu aikaa. Siinä on massaa niin valtavasti. Ja katsotaan saammeko hetken kuluttua nähdä valmiin työn, joka kaikkien prosessien jälkeen on muotoutunut legendaariseksi aaltomajakoksi. Näin kunnia saattuessa sinne se menee.